Morjesta vaan, mun nimi on Syrjälän Teemu. Tulin tänne Terveyssummittiin tuomaan vähän miehistä näkökulmaa ja ennen kaikkea muistuttaa sitä, että miten me voidaan tehdä meidän suomalaisille miehille poistaa vähän sieltä meidän vanhat sotatraumat sun muuta. Mutta ennen kaikkea sitä, että miten me päästään semmoiseen selkeään, elinvoimaiseen ja merkityksellisen elämän alkujuurille. Ja mä uskon, että se on meille jokaiselle mahdollista, mutta se vaatii tiettyjä pieniä askeleita, että me oikeasti päästään siihen kohtaan elämässä, että me koetaan, että meidän elämällä on merkitystä. Ihan törkeä hyvä haastis, käy kurkkaamassa.